Siipi on niskaa. Löysin turreteen. Nää on omia. Okei, pitää laittaa jokin. Choke pointteihin. Aa, niin joo. Tulee horde-moodit, pitää laittaa ehkä choke pointteihin. Laitoin tohon, tänne puolelle laitoin. Sitten laittaa vähän taaksepäin, vai onko se... Eikö tänne alas kannata laittaa, siis tähän niinku tohon? Joo, periaatteessa joo, sillä kun... Niin. Mistä se tulee? Se tulee niinku noitte läpi tänne sinistä seinin jolle. Joo, sieltä tulee ja... I thought he was invincible. No meni se turretti heti. Mä pistän miinan just Henksin jalkoihin. Sää tulee granaa. Mihin teidän jäässä ne olleet? Mä heitin miinoja vasemmaan puoleen portaisiin. Joo, täällä on miina, näin teidän jäässä noin veli tosta. Joo, se on huonosti heitetty. Uudestaan. Pölkäret kusella. Ups. Mitä tapahtuu? Sun takana on vihollinen. Eikä miinat on siis ihan turja. Ne niinku... Kyllä ne joskus räjähtelee. Siis...
Niin, mitä jos sanoisitte, kun ne pääsee ylös? Koska siis se, että mun takana, niin se voi ymmärtää monella tavalla. Ja vasen ja oikea, niin. Sitten kaikki ymmärtää, mistä joo tulee. Mulla oli äärimmäisen hyvä paikka tällä. Oikealla puolella. Lähinnä sen takia, että ne pysähtyy ampumaan tuota turrettia. Jolloin mä pystyn nappaamaan ne. Ja kun toihon on vaikeeta osua, niin ne jäät hetkeksi aikaa ampumaan tota noin, eikä mun mua esimerkiksi, mikä on aina kiva juttu. Okei, mä oon tässä keskellä, jota sanokaa sitten, että kummat tarvitte apua, niin joo mä tuun sitten sinne. Joo. Joo, mä oon täällä vasemmalla, mä haudan vasemmalla. Uudestaan. Mistäkään voidaan olla portaista, niin sitten... Niin joo. Tätä niin kuin yritän saada ne sillä tavalla, että me joudutaan ampua vaan muutamaan suuntaan sillä tavalla niin samaan aikaan. Joo. Mulla sitten vaan tosiaan 30 niin oikealta tulee yhteensä tässä alussa. Okei, vasen turretti on heti pois pelistä. Joo, mä otetaan tossa alussa, hei, alussa. Niin kerro. Mä kannan tappaa itteni tässä alussa, niin mä saan mä helppoa pois. Mä tappaa itteni! Kiitos. Please, no. Mä otan oikein. Jes, mä otan. Kolme oikealla. Asemalla lisää. No, oikealla on kolme sun takana, Henksi. 4, 5 sun joo, takana. Toi oli aika gangsta temppu kyllä. Haulikko. Ouch. Vittu, tää on vielä vaikee. Sulla oli idea siis, että mihin pistetään. Suoraan ne turetit tähän huoneeseen, niin, niin sitten kato, kun me otetaan pakeneen tänne taakse, niin sitten ne antaa meille sen, ehkä sitä aikaa siihen, että me pystytään respawnaan. Totta. Okei, niitten pitäis pystyä ampumaan tonne sivuille. Me ollaan tässä niinku edes. Ootas. Joku sellainen tämmönen, että ne pystyy ampuun niinku vaikka tästä. Ristiin. Toi ei ammu tarpeeksi lähelle. Ainoastaan tota oviaukkoa. Mikä? Jos se on siinä, niin... Siis mitä sä... Tämä vai mihin? No siis... No se seisoo siinä aika pitkään. Vasta siinä vaiheessa, kun joku on menossa tänne, niin se aktivoituu. Kuolin. Tarvii oikealle apua, oikealle tulee. Heini saa tehdä sotaan aivossa. Olen kuollut. Joo. Ne vaan suojaa. Me pääsemme. Turretit alhaalla. Joo, ei noin turretit... Niissä ei ole pysäytysvoimaa siinä mielessä. Joo, ne on kyllä aika paskoja. Takaan me ei pystytä ampumaan niinku... Pystyykö sä turretti ampumaan läpi? Pystyy. Pystytään mekin. Pystyy.
No sitten. Okei, se pystytäänkö ampumaan mekin. Okei, miinat voi räjäyttää oikealla hiiren napilla. Heittämisen jälkeen. Mulla on 2 pautta. Niin kuin näin. Mitä vaan kaatulee tää turetti? Eikö se ku... Tää tulee sen verran paska, se vaan kaatuu. Turetti lentelee alas, mä lähden, okei. Okay. Vittu se turetti ei oikeesti, nyt tää menee, nyt voi pilottaa tää. Ja mä lakaan, no niin kiva homma. Turretti pystyssä. Se vähän voin turretti, ei kyllä pysy. Okei, vetäydytään. Granaatti. Vanhäki. Olen elossa. 6 HP. What a way to go. Vittu, mistä toi tuli? Käyrua. Tää on sairasta. Kuoli. Eli pysy herossa vaan. Aivossa. Yes. Mitä tää on oikeesti? Half-Life. Tää on Half-Life. Olen noissa. Vitun sairasta touhu. Oi! Oikeeta ihan hirveesti. Ei, mä en aikaisemmin. Vasemmalta tulee sisään. Menkää. Joo, menkää vaan suojaan. Sairasta. Ei tää voi olla näin. Eihän tää näin pitkä niinku. Sitä... Ei tää voi näin pitkä tää. Se on aika pitkä ja sitten kun meitä on monta monin peliin, niin sitä on pidennetty. Mä en ole niinku vaikeuttu sen, mutta siis tää menee niinku vähän ylittää täältä. Ei se mitään. Tää menee niinku vähän ylittää täältä. Mä luulin, että sä tykkäät tämmöstä peleistä. Mä katsoin just, että mä pääsin vedään Dark Souls 3 ja mä huomasin, että mä oon kuullut joku ehkä 2 kertaa sen pelin aikana. 2 kertaa! Siis 2 kertaa. Mä tapan itteni. Tässä mitään tolkkua, niin mä mietin niinku, että et siis... Tää on modi. Siis... Niin se sitten onkin, että siinä ei oo mitään tolkkua, niin kuin, että ei pelintekijäkään niinku... No kun ei tätä ole suunniteltu. Mä kaveria tekis, että niinku, näin tulee niin mä tiedän. Vittu. Mä sit tuletin taas tippu tonne siis, vittu aina. Mulla on se, melkein nojaa seinää, niin se ei niin helposti tipahda. Tää kaatuu heti, siis nää kaatuu niinku niin helposti. Joo. Nyt tulee vasemmalta. Eli sataa noidossa sitten. Toi käsi pitäminen on parempaa. Totta kai. Se toimii paremmin tuolla. Sä voit pistää sen nurkan taaksekin ja... Elossa. Paska. Oma vika. Okei, okay, odotellaan tässä. Yes.
Musta on posten ne molemmat niinku barrelit tuolla haulikolla, mut vähän. Joo. Ready. Ei oo hopeeta. Oi vittu, nyt ei kuolla. Okei. Okay. Alyks on tulossa apuun. Tämä oli parasta, kun sä pidit vaan tuota tykkitornia kädessä. Mä vaan juoksin niinku molempiin puoliin sääntäni. Onhan tää haastava kyllä joo. Pitäis laupeta sun ruvillan reittikin. Dr. Breen oli se pahis. Löytyi petturi. Breen on. Ai niin, tää nainen on petturi. Juu, Breen on se tyyppi, minkä naaman näkyy. Siellä... Kompinen johtaja on Breen siis. Milloin me tää nainen nähtiin? Tukikohdassa. Se oli siellä, silloin kun siellä oli se koira, tai me päästiin sinne baseen silloin, missä me tavattiin tää aluksi. Toi oli siellä okay. Okei. Make sense. Ainahan niissä... Tää näyttää ihan niinku joku on taistellut, niin täällä. Juudas pitää olla joka tarinassa. Niin, totta. Mahdollista jo, että täällä on pieni välikohtaus tullut. Jos me restartataan tota, tai niin jatketaan ensi kerralla, niin me yritetään restartataan tää koko maa, koska tää on sama maa. Ei kiitos. Eli mennään prison 08 mennään, niin sitten vois vaikka. Eli putkista vasemmalta ylös ja hyppäätte tänne, missä mä oon. Noin. Kyllä tosta jotenkin pystyy taiteille etelemaan. Sinne itse ajas se. Vähän vauhtia sähköstä. Tää oli Vähän vauhtia. Vauhtia vähän mitä. Mä otin pikkasen liikaa vauhtia. Tänne vaan alas pitäisi hypätä. Joo, ilmeisesti. Healing stationeita. Jaha, lisää turretti. Tule. Okei.
jos nyt ei kaadu taas kolmannen kerran. Kuolin. Vanhack. Nurkan takana on porukkaa. Joo. Mä vaan vilusti. Mun koneet yli kestettynä. Se voi olla jo. Turretti vaan pystyy, jos pystyy. Välähän voin turretteja. Kuoli. Tää on ihan järkyttävä. Tää on aika tiukkaa menoa. Joo, kyllä. Tiukkaa menoa. Joo, jos se on seinän vieressä, niin ei niin pahasti. Kannattaa muuten sitten ampua vaan tuolla oikealla hiirellä. Tekee paremmin tää maali. Ei tu mä alan ne meleet hitteen lukea. Tuolla on sit noissa sivuissa on kans tota metkittejä ja kaikki ammuksia. Tuolla on huoneita muualle. Alkaa ihan vitusti. Vanhack. Vanhack.
Granaatti, thanks. Vasemmalla on aika paljon porukkaa. Granaattihuoneessa. Ei tuolta pääse mihinkään. Mulla on 5 HP:tä. Sisään tulee joka päästä. Hengs takana. Olen los. Varokaa sulla superpalloa. Ja mulla ei ollut päässä mun HP:tä. Ouch. Tää on sairastaa. Jos mä mukaan. Tää on ihan hullu. Kuka se siinä?